huomenta hyvät katselijat, ja taashan se on niinku kauden avaus. Se olisi kyyhkynmetsästyksen aloitus tänä aamuna, ja se nyt on uhannut niin vesisateita, että minä käyn ihan aamuaikaiseen passiin lähtenyt, että aurinko on niinku noussut tällä hetkellä jo, ja käynyt sen verran tuo tuuli ja huiku, että mä en ole tänä vuonna ennustuksien mukaan nimittäin oikein parempaa kyttäyspaikkaa rakentaa. Metsästyspaikkakin rupeaa olemaan niin pitkän mehtä jo keskellä, että kyllä siellä niitä piiloja löytyy. Mutta kaluston avaa haulikko tänä aamuna ja lähdetään kahtoo, että onko kyyhkyjä vai eikö ole. Että siinä ihan hyvin on käynyt kuitenkin ruokinnalla, mutta nyt viime päivinä taas kävi, kuten viime vuosina on käynyt, että ne häviääkin yhtäkkiä. Mutta siinä onkin, kanahaukkakin kävi jo pyörähtämässä tuossa yksi päivä. Mutta lähdetään ihmettelyyn, jos mä satuttais vielä vaikka paisti tai muutama saamaan. No niin, kalusta on saatu ehtittyä kasaan ja lähdetään yrittää tonne passipaikalle seuraavaksi. Tuon näkyykö niitä lintuja. Mä kuukkuin yhden haulikon poksauksen äsken, kun mä tulin passiin, niin jostain kauempaa. Että mä uskon nyt, että kovin aktiivinen aamu tullut, kun tätä tää kevi on mitä on, mutta kevihän on siinä mainio, että kyyhkyhän pitäisi lentää oikeastaan tällä ilmalla niin kuin paljon paremmin kuin oli pilvistä eikä aurinkopaista kirkkaalta taivaalta. Mutta käydään kokeen nyt tästä aamusta. Mun pitää lähteä kahtoo keuruulu valaparaati, että tässä lähtee kahtoo sitä, niin tästä tulee tämmönen tynkä aamun metsästys, että kerkee sinne sitten. Sitten jatketaan iltapäivää, jos ei vettä saada kauheasti, niin mutta sitten kyllä tässä näitä päiviä piisaa, vaikka aamu aloituspäivä onkin vähän tämmönen yhkäisen puolinen tänä vuonna tämän ilmaston suhteen. Siirrytään passiin. No niin, pelimestolle on päästy ja 40 kyyhkyä tästä nyt kaikkiaan lähti. Ja 30 oli tuossa jo puissa ja 10 yritti tähän. Ja tuossa ne istuskeimaa on taas tässä niin kuin puitten alla suoraan. Ja yritetään nyt saada kyyhky tai pari, että näköjään mä kahtoin, että vettä olisi pitänyt sattaa aamu 5 aikaan, niin siksi mä en tänne tullut heti auringon nousun aikaan. Mutta eiköhän noita haulikon laukkauksia kautta nää vuonna kuun oikeastaan yhtään tähän tullessa. Joskus sitä pauketta on ollut oikein tosissaan, mutta ruvetaan nyt kyttää kahtoon. Tuohon tuli äsken tuohon viereiseen koivuun kyyhky istumaan, mutta siinä on tuo hiivatin mäntyvälissä, että mäntyvälissä niin niitä rupes tulleen puihinkin. Tossakin on edelleen puu välissä, oksat välissä, niin pääsisinköhän mä ampuu tuon linnun tuota. Kyllä siihen mä olin heilu, että se kauan pysyy tuo kyyhky tossa oksalla kyllä. Vähän asemaa vaihtaa kyllä ensimmäisen laukauksen jälkeen. Toistuu tuolla edelleen ja toistuu tuolla korkealla. Kyllä on huonot ampumapaikat kyllä heti ensi alkuun. Ovat oksapeitteet välissä kumpaankin lintuun. Mutta matalalla ne lentää, että tää muu paikka ei ole nyt ihanteellinen kyllä tänä aamuna. Ei sitten ollenkaan. Rupeeko sataa vettä? Mutta lähti se kyyhky. Se pysyy nyt ton kauan. Missään mikään parvikaan.
tuo menee kanssa joku lintu meni tonne takameitä. Tuo istuu niin hankalassa paikassa, tuo yksi lintu tuolla, että ei pystytä ampua sitä. Lähtee sataa varmasti, jos mä... Oho, siinähän meni. Taas matalalla. Lintu. Tuohon tuli kiire tuohon lintuun, kun se tippui tonne turpeeseen. Kyllä se ekana ehtimässä. Minne se tänne tupsahti. Kunhan ei ottanut jalkojaan alle. Samaan tien. Tuossa se on. Ensimmäinen. Tätä oli oikeastaan toinen paukku, mikä puutti linnu, että saatiin niinku kaksi lintua heti aloitustilanteesta. Ei tähän kyllä olisi pienoiskivääriä pystynyt tämmöseen suoritukseen. Oho. Tuli taas lintupuu. Ääväs nähnyt, rupes lentääkin. Heti kun niinku ampui jotain, niin elämääkin ole. Tippuskohan se tosta oksien lävitte. Tippu. Sieltä tulee vissää taas. Kyyhkyä muuta kuin patruunoita piippuja. Mennään. Heitetään tuo entu. Otetaan mukaan ja lähdetään ehtimään. Mennään tuosta mehtän lävitte. Kahteen sitä yhtä. Se tippui kyllä tuohon puun alle niin hyvin. Se yksi, että sen siinä pyssyy, mutta missäs täällä räpiköi se äsken ammuttu. Tuossa on suukia. Minne se tänne tupsahti. Nyt tänne se tuo enemmän sulkia. Täällä. Se oli kolmas kyyhky. No kylläpä siitä tulikin aktiivinen aloitus. Lähtikö siitä jäniskin vielä? Jokin siitä hyppi äsken pois näköpiiristä. Olis lähtenyt. Tänä aamunapas on tapahtumia. Lentää niin mahdottoman matalalla tossa, että mä tajan tehdä strategisen passipaikan vaihon kyllä nytte. Onkohan se yksi lintu vielä täällä, mikä puotettiin silloin ensimmäisenä. Jonnekin se tänne maahan tupsahti.
Höyheniä on. Eikä se ole tuohon jalkojaan alle. Sitten kuitenkin. Voihan kököön kökkö. Se tulee niin sukkana alas kuitenkin. Riippuu, että mihinkä. Tuossa se on. Se tulee niin sukkana alas, että. Alas, että. Kolme kyyhkyä. Haavat tuon hoipus. Aktiivinen lähtö tähän kauteen. Ihan siis niin lyhyeltä aikaa kuin olla ja voi. Ei tullut uutta lintua. Heti perattava kyllä. Tää keli on semmonen, että juostava nihki. Että hetken tässä ei varmaan lennä mitään, niin mä kerkeen vettää palasis. Mistä lähti lintu kuuluu? Kuuluu niinku kyyhkyn lähtöäänet. Noniin. Erää ja ottelu voitto. Niin sanotusti. Ja siinä on niinku yksi lintu ja siinä on toinen lintu ja siinä on kolmas lintu. Vähän nyt oli aktiivinen ohotus. Mutta mä rupeen perkaa lintuja, niin katsotaan taas kohta, että mitä täällä lentää ja tapahtuu. No niin, tehtiin tämmönen strateginen paikanvaihto äkkiä, että mä nyt on nyt tossa perspektiivissä ja ruokinta on tossa sivulla. Ja tässä kun nämä puut rupeaa olemaan niin korkeita, että ne antaa jo suojaa, niin tää on niinku enemmän lentä. Mä pystyn vaikuttamaan myös tuohon ilmaan käsiin, että kun äsken ei oikein pystynyt tuohon vaikuttaa tuota huonosti tuolta puskan keskeltä, niin yrittää tässä. Tässä voi varovasti yrittää kato seisomaan nousta, kun parvi kiertää, jos tahtoo hollejaa vähän hakkea paremmaksi. Mutta äsken kun perkasin ne kolme lintua, niin kun käänsin selän, niin 10 lintua tuli selän taakse tuohon puuhun. En kerennyt vaikuttaa. Nyt jatketaan kytistelyä vielä. Tunti vähän reilut, sitten pitää lähteä sotilasparaatia kahtoa ja kuvaa sitä seuraavaksi. Sitten jatketaan kyyhkyhommia, jos ei iltapäivää saada. Katsotaan, mitä katsotaan. Huomenta taas ja lähdetään toiseen kyyhkyaamuun. Ja eilinen nyt menikin sitten paraatikatselmuksissa niin pitkälle, että ei sitten tullut lähettyä enää passiin illasta. Ja semmosia ukkoskuuroja tuli, että hyvä, että en lähtenyt uittamaan itse, niin voisi olla tänä aamuna vaatteet aika läpimäräät kyllä. Että eivä kun tuli sieltä paraatihommista, niin tuossa omaa ruokintaa lähellä, niin keskellä tietä, niin 40 kyyhkyn parvikin istui. Ja eilen illasta, kun mä
tai aamulla mä lähdin pois passista, niin tuli 60 parvi. Että kyllähän näitä nyt näyttää olevan täällä liikenteessä. Mutta nyt mennään ihmettä ja kahteve, että näkyisikö tänä aamuna mitään. On kirkas ilma, että mitikä ne ventää tänään. Ei ne venti niin matalaa kuin oli pilvevistä, että tuleeko tänään ongelmia lentokorkeuden kanssa. Se oli sitten syksy avattu kyyhkyn mehtuulla. Aloituspäivänä oli aamun pelkästään ja sitten meni muissa hommissa, meni se loppupäivä ja silloin satoi vettäkin eilen illasta niin kovasti, että mä en lähtenyt uittaa itteeni. Tänä aamuna nyt lintuja näkyy, mutta keli oli niin kirkas, että ne lenti niin korkealla, niin saaliskiintiökin jäi vähän nihkeämmäksi kuin eilen. Toki aloituksessahan linnut on vielä vähän kesympiä kuin heti seuraavana päivänä. Ja nyt oltiin kaverin kanssa iltapäivävedolla. Ehkä aavistuksen oltiin liian myöhässä liikenteessä, mutta saatimme 3 lintua nyt sentään siitä, että jos oltais menty tuntia aikaisemmin, niin oltais kastuttu kyllä läpi märäksi, että vettä tuli taivaalta 3 kertaa oikein ukkoskuuron myötä, niin ei siinä olisi ollut kiva istus kyllä. Mutta palaamme taas seuraavien jahtipätkien aiheessa tässä, eiköhän kyyhkystä saada vielä toinen pätkä tehtyä ja loma osuus nyt niin hyvin, että katsotaan jos sitä vesivintujahtia lähettäisiin tänä vuonna sitten kokeilemaan. Mutta Patu kiittää videon katselusta. Palataan. Morjes.